Terve metsä, terve vuori. Tänään seikkailemme Lightroom-klassikko-ohjelman ihmeellisessä maailmassa ja ollaan päästy tämmöiseen välileiriin vuorikiipeilyssä ja ollaan tuolla develop-moduulin ehkä tuolla päin, kun katselette tätä oikeita reunaa, niin täällä seikkaillaan. Tänään käymme oikeastaan tätä basic-osiota läpi ja siinäpä kaikki. Minun nimi on Kai Nyssönen ja tervetuloa mukaan. No niin, nyt ollaan täällä Lightroom Classic Develop, eli Develop-moduulissa, jossa se taika sitten tapahtuu, eli kuvat kehitetään. Nythän itse kuvaan raakamuodossa Nikon-kameralla, eli Nikon-kameralla. Ja kun täältä sitten otan kamerasta muistikortin ja tämän laitan sitten tuonne Lightroomin tai tietokoneeseen, tietysti laitan tämän ja Lightroomiin tuonne kuvat import-toiminnolla, niin nuo Nikonin NEF-tiedostot, mitkä ovat niitä raakatiedostoja siinä, niin samalla muuttuu sitten DNG-muodoksi, koska näin olen halunnut. No siitä onkin ollut juttua ensimmäisessä osiossa hiukan enemmän, mutta ja ehkä palaammekin tähän aiheeseen. Mutta joka tapauksessa suosittelen muitakin, kenellä siihen on mahdollisuus kuvaamaan raakamuodossa, niin sitten näille kuville voi tehdä hyvin paljon enemmän täällä Lightroom-ohjelmassa. Ja se, missä niille tehdään paljon enemmän, niin se on tämä Develop, eli kehitysmoduuli. Ajatellaan vaikka niin, että negatiiveista kehitetään sitten niitä oikeita kuvia. Itse asiassa tuo DNG-tiedostotyyppi onkin Adoben kehittämään, sehän tulee sanoista digital negative, eli se on ikään kuin negatiivi tästä kuvasta. Ja nyt kun tämä katselee tätä developin käyttöliittymää, niin ensimmäisenä tietysti huomioitaan siihen, että sama kuin tuolla kirjastomoduulissa, niin sivupaneelit on säädeltävissä koonsa puolesta. Yksi hyvä vinkki on ehkä se, että varsinkin jos käyttää tavallista hiirtä eikä tämmöistä piirtopöydän kynää, kuten itse, niin hiukan helpottaa, kyllä tällä kynälläkin itse asiassa helpottaa, jos tämän oikeanpuolimmaisen paneelialueen tekee mahdollisimman leveäksi. Ja kun se on mahdollisimman leveä, niin sillä saadaan ja päästään siihen, että näitä liukusäätimiä täällä on helppo sitten heilutella. Ei ole niin nökönuukka, eikä niin tarkkaan. Eli kuvan säätäminen tapahtuu sit pääasiassa täällä oikean paneelialueen napiskoilla ja säätimillä veivaamalla. Mutta aloitetaan tuolta vasemmasta ylänurkasta. Täällä on tämä meidän navigaattori, mikä on tuttu tuolta kirjastomoduulista. Navigaattorissa pystyy kuvan sisällä liikkumaan, eli jos nyt vaikkapa täältä ylhäältä otan vaikka zoomauksen vaikka 200%, niin toki voin tässä panoroida tätä kuvaa ja siirrellä sitä puolelta toiselle, mutta sen voin tehdä myös täällä navigaattorin ikkunassa. Ja yläosasta pystyn valitsemaan sitten erilaisia zoomauksia 100%, tai sitten täällä on pitkä jono näitä valintoja. Tai sitten tuo fit, jolla saan sen tähän alueelle varattua kivasti. Tai sitten fill, jolla se täyttää sitten, että ne reunat on täällä. Sitten. Eli tämä nyt lienee aika selvä. Ja sen jälkeen tulee tämmöinen presets-osio, paneeli. Presetsit on valmiita tämmöisiä, mitä nyt sanoisin, taas tuota vähän kiinni noita, saadaan pienempää tilaa mahtumaan. Tämmöisiä valmiita kuvankäsittelymalleja, eli tähän presetsiin on laitettu, jos otetaan tuolta joku tommonen vaikka Creative-ryhmästä, jotka tulee tämän Lightroomin mukaan, otetaan semmoinen lämmin kontrasti, niin nyt kun napsautin sen, niin tämä presetsi sisältää väriprofiilin, eli se antaa tietyn väripaletin, missä tämä kuva on, ja sitten se tekee tänne säätöjä tänne kuvaan. Jos nyt katsotte vaikka histogrammia ja napsautankin täältä tämän
takaisin täältä historiikkunasta, napsautan takaisin tähän vaiheeseen, missä se kuva oli silloin, kun se tuotiin tänne näin. Tuossa myös on kertynyt tänne historiikkunaan, että mitä tälle on nyt tehty. Eli periaatteessa, kun napsautin tuolta sen presetsin, valitsin sen lämmin kontrastin, niin se teki tämän muutoksen. Nyt kun napsautan tuota, niin palaan takaisin siihen alkuperäiseen. Eli tuossa nyt näkee, että histogrammillekin tapahtuu asioita ja tapahtuu sitten myös noille muillekin. Eli käytännössä tuo väriprofiili tuossa muuttuu. Eli tämä preset, niin täällä on valmiita semmoisia niin kuin asetuskokoelmia ja väriprofiileja ja yhdistelmiä, joilla sitten voi niin kuin lähteä katsomaan, että josko haluaisi semmoisen nopean ja keveän kuvan käsittelyn, niin se tapahtuisi sitten niin kuin täältä pystyy ottaa ainakin jonkun lähtökohdan. Täällä on ihan hauskan näköisiä tällekin kuvalle, mitkä voisi sopia. Eli nämä on tässä ohjelman mukana tulleita, on myös mustavalkoisia versioita. Ohjelman mukana tulleita tämmöisiä valmiita asetuksia, jolloin se yhden tämmöisen presetsin napsauttamalla, niin se tekee tähän erilaisia asetuksia, eli käytännössä mennään tänne oikealle puolelle ja tehdään täällä ne säädöt. Eli kaikki, mitä täältä pystyy napsuttelemaan yhdellä klikkauksella, niin pystyy täällä samaan lopputulokseen pääsemään, jos täältä vaan osaa säädellä sitten oikein se paikka. Ja tämä on sellainen merkityksellinen paikka, että sitten jos kuvaa paljon, käsittelee kuvia paljon ja tulee semmoinen oma tyyli, niin sitten siinä omassa tyylissä on helpompi pysyä, kun tallentaa sitten tänne käyttäen omiin nämä. Ja tallentaminen tapahtuu sitten tuolta plussasta. Eli käytännössä niin, että kun täältä on oikealla puolella tehnyt kaikki tarvittavat säädöt, niin sitten painaa plussaa ja antaa sitten tälle presetsille jonkun nimen. Tai sitten jos olette jostain internetin syövereistä ladanneet tietokoneelle näitä valmiita säätöasetuksia Lightroomiin varten, niin niitä voi myös tänne tuoda sitten tuolla import-toiminnolla. Ja sitten tuolta manage-puolelta niin voi sitten hallita, että mitkä tässä näkyy ja voi poistaa ja niin poispäin. Aika selkeä homma, mutta tämä siis tekee kuvan erilaisia arvoihin säätöjä, mutta muuttaa myös sen väriprofiilin toiseksi. Laitetaan tuo preset kiinni. Snapshotit on semmoiset, että sitten kun tätä kuvaa tässä kehittelee, niin sitten välillä jos haluaa ottaa talteen sen tietyn kehitysaskeleen, niin voi ottaa siitä tämmöisen snapshotin. Ja snapshottiin napsauttamalla vähän samaa tapaa kuin täällä historiikkunassa tai paneelissa, niin pystyy sitten palaamaan siihen tiettyyn kohtaan. Aika paljon tulee tätä juuri käytettyä itse. No nyt en ole vielä tälle kuvalle tehnyt mitään, ei ole tarpeen sitten hirveästi napsautellakaan vielä, mutta plussasta pystyisi luomaan. No historiaikkuna tulikin, tai paneelia tulikin käsiteltyä tuossa jo hiukkasen, eli tähän kertyy kaikki se, mitä tälle kuvalle tekee. Ja tiettyyn kohtaan voi palata sitten ihan täältä valitsemalla. Collections on niitä kokoelmia, samoja, mitkä tuolla kirjasto-osiossa tuli käsiteltyä. Sitten täällä paneeliosan alapuolella on kaksi nappulaa, copy ja paste. Ja copy ja paste-nappulat on samaa ajatusta, mitä nyt ehkä muutenkin kopiointi ja liittäminen mielletään. Eli täällä vaan sitten, kun tekee esimerkiksi tälle kuvalle oikein hyvät asetukset ja jotain vastaavia kuvia on ja haluaa ne samat säädöt ja asetukset, muutokset kopioida siihen toiseen kuvaan, niin voi täältä klikata copy, valitsee mitkä kaikki säädöt valikoituu siihen kopiointiin ja sitten kun pääsee sen kyseisen kuvan kohdalle, niin paste-nappulalla pystyy sitten niin kuin liittämään ne muutokset siihen. Oikein näppärä, jos haluaa paljon kuvia, niin samalla tyyppiseksi. Mutta pitää aina muistaa, että asetukset, kun ne on aika paljon se, että se näyttää hyvältä, niin riippuu siitä, että mitä siinä on kuvattu ja minkälaisessa mikä on hyvä terävyysalue ja kaikki vaikuttaa, niin ei se sitten vaikka kopioisi johonkin toiseen niin kuvaan sitten ne samat asetukset, niin ei se nyt näytä sitten yhtä hyvältä tai huonolta, eli sitten joutuu kuitenkin tekemään muutoksia vielä tällä oikealla, johon kohta pääsemme. Sama koskee näitä presetsejä, että
jos saatte jostain valmiita tämmöisiä asetuksia, nämä vähän, ehkä jos Instagram on tuttu tai näin muuten, niin filterit ylipäätään kameroissa, niin nämä pikkasen vastaa niitä, eli tuolla on internetissä paljon paikkoja, mistä voi latailla näitä ilmaiseksi ja maksuukin vastaan, mutta jos nyt joku teille myy tuommoisen presetsin ja sanoo, että sitä kun napsautatte, niin tulee kuule hyvät kuvat ja hienot, niin ei se välttämättä ihan niin mene. Eli kannattaa olla pikkasen niin kuin sellainen varpailla niissä asioissa. Että voihan niitä ostella ja käyttää, mutta kun siihen vaikuttaa sen presetsin toimivuuteen, että toimiiko nämä asetukset ja väriprofiilit siinä sinun kuvassa samalla tavalla kuin siinä myyjän esittelemässä kuvassa, niin siihen, että jos ei se nyt ole täsmälleen samoilla laitteilla ja samoissa olosuhteissa kuvattu samanlainen kuva, niin ei se sitten oikeastaan toimi. No, nyt kun ollaan tämä vasen puoli käyty pikaisesti läpi, niin mennään sitten tänne alakertaan. Täällä on komea mies, mutta sitten sen vieressä, niin täällä on sitten tämä kuvavirta, mikä näkyy kirjastomoduulissakin, ja täältä voi sitten tietysti napsauttamalla aina valita tietyn kuvan. Ja sekin on jo sellainen aika lailla tuttu, sitäkin korkeutta voi tässä säätää. Pienempää tai suurempaa. Laitaisi nyt sellainen, että ei nappulat jää piiloon tuonne nassukan taakse. Ja tässä nyt lienee, täältä kun napsauttaa, niin pystyy valitsemaan sitten kuvan toisensa perään. Kolmiosta tai alareunasta saa sen sitten piiloon tai näkyviin. Ja yritänpä siirtää noin. Otas, missä se meidän sienikuva on. Nuolinäppäimillä näppäimistä, että pääsee myös näppärästi kulkemaan täältä näin kuvasta toiseen. Ja tuolla on meidän sienikuva. Eli periaatteessa, tai mitä nyt olen esimerkiksi tehnyt, niin tätä varten poimin, tein tämmöisen quick collectionin, eli poimin tällä pylpyrällä kuvat ja sitten valitsin täältä quick collection, niin sain sitten tähän kuvavirtaan ja tähän kehitysmoduuliin niin kuin työn alle nämä kuvat, mitkä valitsin. No joo. Ehkä nyt kuitenkin se mielenkiintoisin puoli, eli tämä oikea puoli, missä tapahtuu sitten kaikki se säätäminen ja tuskailu kannattaa seuraavaksi käydä läpi. Sitten tänne oikeaan reunaan. Eli jos lähdetään perusasioista liikenteeseen, niin täällä ensimmäisenä on tämä histogrammi, joka nyt on siis melkoisen tärkeässä roolissa sitten kuitenkin kuvia käsiteltäessä. Toivomus ja ajatushan on se, että tämmöisiä värillisiä kolmiota tänne ei tulisi. Värillinen kolmio tarkoittaa sitä, että jossakin on nyt esimerkiksi tässä vasemmassa reunassa, kun ollaan, niin jossakin on täysin mustia pisteitä tässä kuvassa. Ja jos klikkaa sen päälle, niin tänne se, jos pikkasen vielä zoomaan, niin täällä se näyttääkin, että tuossa kohtaa nyt esimerkiksi nämä sinisellä merkatut alueet, niin nämä nyt on niin sanotusti puhki mennyt tuosta mustasta, eli pitäisi saada sinne hiukan korjausta siinä mielessä, että ei tulisi tämmöisiä täysin mustia alueita. Siinä ei ole sitten niitä sävyjä, jotka on tärkeitä kuvissa, että on sävyjä. Se ei näytä hyvältä. Ei se ihan kaikissa tilanteissa niin ole eikä haittaa, mutta näin on. No, täällä ei ole värikästä kolmiota, eli täällä ei ole täysin valkoisia kohtia kuvassa ollenkaan. No on tuossa pikkasen, eli tuo pikkasen huijaa tuo meidän histogrammi. Eli taas, jos kuvassa on täysin valkoisia alueita, niin nekään ei näytä hyvältä, koska voidaan ehkä ajatella niin, että luonnossa, varsinkin luontokuvissa, niin mustaa ja sitä valkoista siellä ei siinä mielessä ole kyllä luonnossa, että olisi täysin mustaa tai täysin valkoista, niin se ei näytä sitten hyvältä. Muuten histogrammi, niin tämä kuva esimerkiksi tässä näin, niin kun täällä on tämmöinen isompi kyttyrä, niin se tarkoittaa, että kun mennään tämän puolen välin vasemmalle puolelle, niin täällä on tummia sävyjä, ja mitä korkeampi kyttyrä, sitä enemmän niitä tiettyjä sävyjä on. Tässä vielä näkyy eri värit. Harmaalla näkyy tämä valoisuus, ja sitten näkyy eri sininen, keltainen, vihreä, punainen ja tuolta vähän lilaakin pilkistää, niin näkyy niiden määrä. Eli on hyvin tummanpuoleinen kuva.
Ja sitten täällä vaaleissa päässä ei kauheasti olekaan mitään. No niistä sitten ehkä omassa videossa tämä on mielenkiintoinen käppyrä, mutta se mitä nyt voisi tässä katella, niin olisi se, että pyrkisi siihen, että ei olisi ihan täysin mustia ja täysin valkoisia pisteitä tuolla. Se voisi olla semmoinen hyvä lähtökohta liikenteeseen, kun mennään. No sitten tämän histogrammin alapuolella on tämmöisiä painikkeita. Ja näillä painikkeilla sitten pystyy tekemään erilaisia asioita. Ei mennä niihin nyt tässä jaksossa sen enempää vielä. Ensi jaksossa sitten lisää. Nyt tämä jakso keskittyy tosiaan näihin perussäätöihin. Eli jotta tästä ei tule järkyttävän pitkä jakso, niin melkein pysytään tässä basic-puolen jutuissa. Ja kun kuva lähdetään säätämään, niin asiathan voi tehdä monessa eri järjestyksessä. Itse on tietysti jonkun verran näitä käsitellyt, niin on tullut sellainen tietty rutiini, että aloitan yleensä täältä alaosasta, range correctionista, ja sitten sieltä lähden nousemaan pikkuhiljaa ylöspäin. Mutta nyt, jos ajatellaan semmoista, että nopeasti haluaisi kuvan käsitellä näin, niin melkein tällä perushommalla sitten, eli basic-paneelilla, niin pärjää aika hyvin. Ja ensimmäisenä täällä basic-paneelissa on tämmöinen, kun treatment tarkoittaa sitä, että on joko tämä värimaailma tai sitten on tämä kaksisävy, eli black and white. No jos nyt pitäydytään tänään tässä värimaailmassa, niin seuraavana siellä on sitten tämä väriprofiilin valinta. Ja tässä nyt itse olen tehnyt semmoisen päätöksen, kun tuon näitä kuvia tähän Lightroom-ohjelmaan, niin asetuksissa on määrännyt, että siihen raakakuvan mukaan tulee nämä Adoben profiilit. Kamerassakin on omia väriprofiileita ja voisi tietysti niinkin tehdä, että jos on kamerassa oikein hyvät väriprofiilit, niin sitten ne voisi tulla sen raakatiedoston mukaan ja ne näkyisi sitten tässä. Täällä on samantyyppisiä juttuja kuin tuolla presetseissä täällä vasemmalla. Jos katsotaan, avataan tuo ja napsautan tätä ruudukkoa täällä, niin täällä on samantyyppisiä juttuja, jos katsotte tuonne noin, niin täällä on vaikka artistic ja modernia ja muuta. Ja täällä on vähän samoja viitteitä, mutta nämä, mitkä täällä on, niin nämä eivät ole mitään muuta kuin sitä väriprofiilia. Eli tavallaan, jos me täältä valitaan, tuosta ruudukosta valitaan joku, jos tästä valitaan joku, mikä ikinä täältä valitaan, katsotaan vaikka tuolta artistic-puolelta, niin tuon 04, niin huomaatte, että kuvahan muuttuu ihan toisen näköiseksi. Ja täällä säätöpuolella niin ei ole tapahtunut yhtään mitään. Eli nyt jos seuraatte näitä ja menen tuonne historiaikkunaan ja napsautan sitten täältä takaisin tähän importtiin, eli siihen vaiheeseen, kun tämä kuva on tuotu, niin mikään muu ei muutu kuin se väripaletti, mikä tuossa äsken valittiin. Eli käytettävissä olevat värit vaihtuu tuon mukaan, mitä täältä tai täältä valitsee. Come on! No, mennään se eteenpäin kissasta huolimatta. Eli kun lähtee kuva käsittelemään, niin täällä on ihan hauska katella täältäkin voi sitä omaa tyyliä lähteä etsimään. Eli voi käyttää näitä Adoben valmiita. Ja tosiaan täältä kun napsuttelee, niin se aina vaihtaa tosiaan sen käytettävissä olevan väripaletin vähän toisenlaiseksi. Mutta nämä säädöt pysyvät edelleen tässä nollatilassa, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole mihinkään suuntaan sitä kuvaa säädetty. Ja itse käytän aika usein maisemakuvista landscape, on tykästynyt siihen ja sen pohjalta lähden sitten tekemään niitä säätöjä. Eli se antaa oikeastaan tietyt vihreän sävyt menee semmoiseksi niin kuin mukavaksi, niin se on ehkä se, miksi siitä on tykästynyt. Mutta joskus sitten voi täältäkin poimia vähän villimpiä väripaletteja käytettäväksi. Ja aina jos täältä sitten poimii jonkun väripaletin, otetaan vaikka tuosta tuo,
Come on, kissa, nyt häviä siitä. Se pilaat minun taiteellisen vaikutelman. Valitaan vaikka tuo Artist 3 tuosta ja sitten niin sen jälkeen, kun sen on valinnut, niin täältä voi sitten vähän samaa tapaa kuin vaikkapa Instagramin filtereissä, niin voi sitten valita, että miten voimakas tämä vaikutus on. Se alkaa tuosta 100 ja sitten jos menee tänne 0, niin ei yhtään vaikutusta ja sitten jos siirtelee sitä tuonne päin, niin vaikutus on toki suurempi. Täällä ihan tosi nopeastikin, jos haluaa jotain tämän tyyppistä, niin mikä jottei. Mutta se tosiaan vaan muuttaa niiden värien niinku keskinäistä suhdetta ja niitä olemassa oleviin värejä. Ja jos täältä nyt päätyy tähän näin, niin hyvä. Sitten voi napsauttaa tuosta close. Ja sen jälkeen se näkyykin täällä. Mutta edelleen täältä voi palata sitten johonkin toiseen. Sitä ei mikään estä. Tuo oli selvä. Eli valitaan tavallaan ne käytettävissä olevat värit. Nyt se morjottaa. Niin justiinsa. No sitten mennään tänne värilämpötilaan ja valkotasapainoon. Eli tässä säätimessä voi valkotasapainoa säätää. Eli jos raakamuodossa kuvaa, niin ei ole niin haitallista tai harmillista semmoinen tilanne, että jos on väärä valkotasapaino asetuskamerassa ja otat kuvia ja ne on tämmöisiä sinisiä, niin täälläpä Lightroomissa voit sitten ne korjata. Ja tällä voi sitä kuvan sävyä sitten korjata, jos meinaa mennä niin kuin jompaa kumpaa suuntaan liikaa. Jos tulee liian vihreä kuva, niin tänne päin ja taas toisinpäin. Eli täältäkin voi hakea. Jos hakee sitä niin kuin ikään kuin oikeaa valkotasapainoa, niin tuolla pipetillä voi napsauttaa täältä kuvasta etsiä sitten semmoisen neutraalin tai valkoisen alueen. Ja tuolla, kun pyörittelen tätä täällä kuvan päällä, niin tuolta vasemmasta ylänurkasta tuolta navigatorista näkee sitten, että minkälainen siitä olisi tulossa tuosta pienestä esikatselusta. No napsautetaan vaikka tuosta, niin nyt se ajattelin, että tuo on nyt se oikea valkoinen ja sen mukaan sääti sitten nämä. Toki kuvaushetkelläkin voisi käyttää jotain harmaa korttia ja sen mukaan sitten saisi sen heti kohilleen, mutta sitä voi myös täältä. Ja miksei sitä aina ihan fiiliksenkin mukaan. Toki jos, no kauneus aina katsojan silmässä, että jos joku tykkää semmoisista epäluonnollisista, niin mikä juttei. Mutta ehkä kuitenkin tuplanapauttamalla tätä kyseisen säätimen otsikkoa, niin se palautuu siihen niin kuin alkuasetukseen, missä se on sitten tullut tähän, kun se on tuotu se kuva. No sitten valotuksen korjaus. Eli tässä esimerkiksi, kun pikkasen on vajana tämä valoisa puoli täältä, niin tämä voisi periaatteessa pikkasen korjata kiinni, vaikka tuommoisen kolmasosa aukon suurin piirtein. Eli tätä liukusäädintä vetelemällä niin histogrammikin rupeaa villisti liikkumaan. Ja tietysti aika usein todetaan, että joku tämmöinen keskelle kasautuva histogrammi, niin se olisi semmoinen niin kuin aika kiva. Mutta ei se nyt tietysti ihan koko totuus ole, eikä kaikissa kuvissa näin voi ollakaan, mutta joku tämmöinen voisi olla. Ja taas jos tuplanapautan, niin saan siihen nollatilaa sen. Nyt jos ei oikein tiedä, mihin suuntaan lähti säätämään ja luottaa kaikenlaisiin tietoteknisiin apuvälineisiin ja tekoälyyn, niin voi painottaa autopainiketta, jolloin se tekee ne säädöt. Ja sitten tietysti tästä voi vähän katsella, että mihin suuntaan sitä voisi lähteä menemään. Mutta esimerkiksi nyt kun ottaa tuon auto, niin se tässä näkee, mihin suuntaan se on mitäkin korjauksia tehnyt. Ja tänne on nyt sitten tullut kumpaakin laitaa näitä puhkipalaneita alueita. Eli nyt tietysti olisi hyvä korjata ne pois siitä. Ja palataan vielä samalla tavalla. Voisin tietysti tuonnekin nolla laittaa tästä takaisin tähän alkutilanteeseen. Tai sitten voisin painaa täältä reset-nappulaa, niin taas kaikki menee kerralla. Riippumatta siitä, mitä kaikkea sille kuvalla on tehty. No tänään pysytään vaan tässä moduulissa niin, tai paneelissa, niin ei tässä hirveitä sitten mennä taaksepäin.
huomaatte, että tämä historiikkuna täällä kasvaa vaan koko ajan. Kaikki tallentuu. Kaikki tallentuu. Meitä seurataan. Hyvä. No, jos tätä kyseistä kuvaa tosiaan lähtisi korjaamaan, niin tuolla autosysteemillä pääsee kivasti liikenteeseen, mutta sitten voi tietysti, jos on hyvä näyttö ja näin, niin voi luottaa myös omiin silmiinsä. Toki pitää olla hyvät silmät myös, että näin pystyy tekemään. Mutta niin kuin tuossa itse ajattelin, niin tämä ensimmäinen valotuksen korjaus, niin pikkasen voisi kyllä tuonne oikealle pusketta, samaa minkä se Lightroomikin olisi ehdottanut. Ja sitten kontrasti, niin saatan jopa ehkä laittaa pikkasen miinuksen puolelle, jotta saan siitä vähän latteamman siitä kuvasta, jotta voin sitä myöhemmin sitten korjata paikallisella kontrastilla, saan tuon sienen tuosta popsahtamaan niin sanotusti esille, jos lähtisi vaikka tuosta liikenteeseen. Samalla pikkasen yritän pitää silmällä histogrammia, että miten se siellä meni. Kohokohdat, eli kirkkaat alueet, ei täysin valkoiset alueet, vaan kirkkaat alueet. Eli tuossa, jos nostan sen tänne näin, niin huomaatte, että täällä mitkä on kirkkaita alueita, niin nehän niinku sitten kirkastuu ja sitten taas toisaalta, niin tähän suuntaan kun menee, niin muuttuu vähän vähemmän kirkkaiksi. Eli saa sen, niitä yksityiskohtia sieltä näkyviin vähän enemmän. Nyt jos pikkasen zoomailen tuonne lähemmäksi, lähden tätä highlightsia nostamaan, niin laitetaan tuo päälle. Niin näette, että nämä, mitkä nyt on punaisella tässä, niin niistä tulisi täysin valkoisia. Ja toiseen suuntaan, kun lähden sitä menemään, niin sieltähän ne pikkuhiljaa pienenee niiden määrä. Ja sitten tietysti taas, jos miettii sitä kuvan käyttötarkoitusta, niin jos sinne nyt vähän jää sitä, otetaan vielä näkyviin noin, vähän jää, niin riippuen siitä kuvan lopullisesta koosta, niin se ei sitten välttämättä edes haittaa. Eli jos tämänkin kuvan tästä nyt sitten pikselin määrähän, jos painan i-kirjainta näppäimistä, niin saan tuolta pikselin määrän näkyviin. Niin jos tästä nyt lohkaisee vaikka Instagramiin kuvan, niin senhän leveys on sitten 1080 pikseliä, niin eipä siinä sitten häviää varmasti nuo täysin valkoiset pikselit siinä kohtaa. No sitten, muuten sitten, miten ne lohkaistaan vaikka sinne Instagramiin tästä sitten raakamuodosta, kun on kehitelty tässä näin ja tehty säädöt, niin se on sitten seuraavan jakson asioita. Sitten kohokohtien jälkeen niin varjoalueet, jos vetää oikealle puolelle, niin se niin sanotusti avaa varjoalueita. Eli tässä kuvassa huomaatte, että se tekee vähän semmoista varovaisempaa liikettä tuolta histogrammin vasemmasta reunasta. Ja tällä voi pikkasen tasoittaa semmoisia, jos vaikka aurinkoisella säällä kuvailee ulkona, niin varjot voi olla hyvinkin tummia. Eli tällä voi pikkasen sitä avata. Ja toiseen suuntaan tietysti tehdään varjoista tummempia. Sitten on nämä, taas vaikka tuohon suurin piirtein. Sitten on valkoiset alueet kuvassa, eli siellä ihan kirkkaan oikeassa reunassa, niin voi sitä siirtää suuntaan tai toiseen. Ehkä ihan, taas jotta saa tuosta noita yksityiskohtia, niin pikkasen ehkä miinukselle sitä. Ja sitten mustat alueet, niin tällä nyt saa ainakin heitettyä tuon histogrammin vasemman reunan niin paremmaksi. Nyt, että löytyisi näihin semmoiset hyvät, niin tietysti oma silmä siinä on paras tuomari, mutta jos ajattelee niin, että haluaisi, että se olisi mahdollisimman lähellä tätä vasenta reunaa ja mahdollisimman lähellä oikeata reunaa, jolloin koko se sävyalue tulisi käytettäväksi. Toki semmoinenkin tyylisuunta on ja aika trendikäski, missä ei käytetä ihan tätä vasenta eikä ihan oikeita reunaa, eli tehdään semmoisia tietyn tyyppisiä ratkaisuja. Mutta jos itse haluaisin, että se kaikki sävyt tältä histogrammin osalta on käytettävissä, niin sitten Macissä, niin jos mä painan tuon Option-nappulan pohjaa,
Esimerkiksi täällä kun mustaa säädintä lähden säätämään Option-nappula pohjaan Windows-koneissa Alt, niin tuonne tulee tuommoinen Reset Tone, mikä nyt ei tähän liity, mutta siitä tietää, että on oikein nappula pohjassa. Niin jos me lähden siirtämään tätä nyt vasemmalle, niin tuonne rupeaa ilmestymään tämmöisiä kohtia, mitkä nyt siis puhkipalaisi, eli muuttuisi täysin mustaksi. Ja se on aika hyvä tilanne, jos siirtää sitä siihen kohtaan, että sinne rupeaa ensimmäisiä pikkusia pisteitä ilmestymään. Niin siinä kohtaa alkaisi olla semmoinen niin kuin optimipaikka noin niin kuin Lightroomin mielestä. Sitten nostan tuon pois ja tuon. Ja tämä kynäkin on vähän tämmöinen, että se aina tuppaa heilahtamaan, niin kannattaa tehdä niin, että jos hiirellä tai kynä, no hiirellä on itse asiassa helpompi näitä säätimiä, jos tämä kynä tuppaa muuttamaan tuota arvoa, niin siinä ennen kuin nostaa sen kynän tuosta piirtopöydästä, niin katsoo, että mikä nyt siellä on plus 14, niin jos se olisi muuttunut, niin olisin voinut sitten tuossa napsauttaa ja muuttaa sen 14 sitten ihan näin. Sama homma, vaan Option ja Alt sitten Windows-koneessa niin pohjaa ja lähdetään tätä valkoisuutta säätämään, niin täällä taas hakee semmoisen kohan, missä just ne ensimmäiset pisteet ilmestyy, niin se taisi olla joku miinus 12 esimerkiksi, voisi olla hyvä. Ja varjokohdat, sama homma. Sieltä rupeaa löytymään juuri ja juuri havaittavissa. Toki voi histogrammin tai kolmiokin tutkailla, mutta näin ne, no niin, nyt se taas heillä. Olisiko se miinus 5? Miinus 5. Ja sitten highlightsit. Miten paljon? Miinus 65 voisi olla. Miinus 65. Kynä on äärimmäisen hyvä työkalu kyllä kuvia käsitellessä, mutta hiirellä tuo liukusäätimen kanssa suhraaminen käy ehkä helpommin. No sitten kun ollaan tehty tähän nämä muutokset ja ollaan ikään kuin tyytyväisiä, niin sitten voidaan vielä lähteä tänne Presence-osastolle. Ja täällä on nyt kolme ensimmäistä, on enemmän tai vähemmän semmoisia paikallista kontrastin lisäämistä. Tämä ensimmäinen lisää tekstuuria. Jos sitä vetää tuonne miinuspuolelle, niin tulee vähän semmoinen utunen tai semmoinen pehmeämpi tästä kuvasta. Eli tämä toimii esimerkiksi potreteissa hyvin, saa semmoiset pikkuryppyt, jos jollakin niitä on, niin hävitettyä kasvoista. Tätä tekstuuria tulee enemmän itse käytetty niin kuin paikallisesti, johon sitten myöhemmissä jaksoissa, miten kuvan, nythän muutos tapahtuu koko kuvan alalle, mutta miten jos haluaisin vaikka tähän sienenlakkiin vähän tekstuuria, niin siihen sitten palataan, ei ensin, mutta seuraavassa jaksossa. Ja tämmöiset luontokuvat voisivat olla ihan kivoja, tämmöisiä pikkusen pehmeinä. Ja sitten tämä clarity, eli kuvan selkeys oikeastaan, niin jos sen vetää tonne noin, niin huomaatte, mitä tapahtuu histogrammille. Mustaa korostetaan valkoista, niin tähän tulee tietynlainen kontrasti, mutta se on niin kuin vähän toisenlainen kuin tämä globaali kontrasti, mikä täällä on. Hiukan enemmän niin kuin paikallinen. Johonkin tuohon voisi olla hyvä nyt huomata, että tuonne taas joudutaan ehkä mennä tuonne yläkertaan vielä säätämään, että saadaan tuo pois tuolta. Mutta olkoon nyt vaikka noin. Ja sitten on Dehaze, joka oikeastaan nimensä mukaisesti vähentää usvaa tai lisää sitä. Huomaatte, mitä histogrammille tapahtuu taas. Niin tätäkin aika maltilla saa käyttää. Jos on uusi peilitön kameran vaikkapa jollakin, niin tätä nyt vähemmän sitten semmoiset toistaa jo paremmin näitä. Kyllä jotkut peilillisetkin. Niin, toistaa paremmin noita mustia ja kuvat on rikkaampia tuon kontrastin osalta, niin tätä harvemmin tarvii, mutta itsellä tämmöinen vähän vanhempi peilillinen, niin täällä sitä voi sitten käyttää. No ei siinäkään kannata liioitella, joku tommonen voisi olla ihan kiva. Sitten kuvan eloisuus, eli vibrance ja
kylläisyys, eli saturation, puhutaan noista väreistä siis. Jos saturaatiota nostan, niin kaikki värisävyt tulevat kylläisemmiksi, mitä tässä kuvassa on. Ja samalta jos lasken tuonne nollaan, niin se on mustavalko, koska se häviää se. Eloisuus taas on sitä, että semmoisia, mitkä ei ole ikään kuin liian kylläisiä, niin niitä korjataan. Eli sitten tulee hiukan tasapainoisempi. Tällä saa itse asiassa aika kivoja efektejä, näyttäviä efektejä, mutta ei näissäkään yleensä liioitella kannata. Luontokuvissa itsellä on yleensä se, että eloisuutta tulee pikkasen lisätty, riippuu kyllä taas siitä kuvasta. Ja sitten saturaatiota ehkä jopa hiukan laskettu. Mutta mikä ei estä tekemässä toisinpäin. Että jos siellä on tietyt sävyt, mitkä pompsahtaa sieltä kuvasta, niin tällä saa aika jännästi, kun laittaakin toisinpäin, niin saa tietyt asiat sieltä korostumaan. Mutta ehkä lähtisin nyt tässä kuvassa johonkin tämmöisiä asetuksia. Näyttävyyttä voi sitten hakea monille eri tavoin. Ja mitä siinä sitten haluaa. No nyt kun olevina tehnyt hyvät asetukset tähän ja näin, niin huomaan, että jaha, tuolla on tommonen. Jos haluan tuosta tosiaan eroa, niin esimerkiksi tätä mustaa pistä taas tuo option tai sitten Windows-koneissa alt pohjaan. Ja sieltä voi lähteä hakemaan sitä kohtaa. Ja plus 23 voisi olla hyvä. Ja tuommoinen kuva nyt siellä olisi. Täällä on vieläkin tätä tilaa, niin voisin täällä highlightteja pikkasen korostaa. Toinen tapa, millä voi myös näitä säätimiä säätää, niin tänne kun vie hiiren histogrammin päälle, niin te näette, että siellä aina korostuu joku noista säätimistä. Ja jos nyt haluan vaikka highlightseja, niin tuohon suuntaan, tuohon kun laitan hiiren nappipohja ja lähden siirtää oikealle, niin säädin säätyy oikealle. Eli täältäkin voi. Sama homma tässä koskee valotusta. Et esimerkiksi tuommoa voisi tehdä. No tosiaan nyt ollaan tehty niinku tämmöisiä perussäätöjä. Jos tarkkaan katsoo, niin täällä voisi vielä korjailla muutamia asioita. Esimerkiksi täällä valkoisen ja punaisen reunalla näkyy tämmöistä lilaa, joka on tämmöistä värivirhettä linssin aiheuttamaa. Se on tää, löytyy Lens Corrections-osasta, niin Chromatic Aberration, niin se on sitä. Eli nyt jos isketään vaikka 300%, niin nähdään ehkä vielä paremmin tuo värivirhe tuossa. Jos me napsaan täältä tämän Remove Chromatic Aberration, niin sitten se sitä vähän parantaa. Ei se kaikissa kuvissa ihan pysty sitä täysin korjaamaan, mutta tässä se toimi aika hyvin. Ja toinen juttu, mitä voisin tehdä lupauksista huolimatta, nyt päätin kuitenkin tämänkin paneelin näyttää, niin tuo Enable Profile Correction, jolloin se tekee tähän kuvaan korjauksia sen mukaan, mitä linssiä on tullut käytettyä. Aina kun käyttää jotakin linssiä, niin se linssi aiheuttaa itsessään jotain vääristymiä. Ja Lightroom tuntee aika hyvin näitä linssejä ja osaa sitten tuosta, kun laittaa ruksin ruutuun, niin se osaa sitten tehdä niitä korjauksia. Tuossa näkee, mikä on niin kuin muutos. Eli tässäkin tulee tämmöistä tiettyä vääristymää ihan noihin linjoihinkin. Eli sen voi hyvin pitää paikalla. Tämä kuormittaa pikkasen tietokonetta, tämä profiilikorjaus. Eli yleensä sitten tuppaan laittamaan viimosena, jos ollenkaan. Jos kuva ei häiritse silmää, voisin pikkasen nostaa tämän lihessiin. Jos kuva ei häiritse silmää, ihan noin paljon. Niin eihän tuonne ole pakko mennä mitään muutoksia tekemään. Mutta semmoinen, eli saatiin käytyä tämä vasen puoli ja oikeasta puolesta tämä basic. Ja sanoisin, että näillä harjoituksilla niin kannattaa lähteä harjoittelemaan. Ja ensi jaksossa sitten katsotaan, miten tästä kuvasta nyt, kun ollaan otettu tämä negatiivi ja kehitetty sitä, saatu tämän näköiseksi, niin miten ihmeessä se sitten saadaan tallennettua vaikka JPG-muodossa. Sitä odotellessa. Näkemiin ja kuulemiin.